Asennuskohteena on Pudasjärven kaupungin tulva- ja sadevesipumppaamojen ohjaukset. Pudasjärven kaupunki on merkittävä tulvariskialue ja haluttiin tarjota sinne parasta ja luotettavaa järjestelmää. Kohteeseen asennettiin Pipelifen älykäs pumppaamo-ohjausjärjestelmä ja Pipelifen Smart Hub kaukovalvontajärjestelmä, pilvipalvelu. Pumppaamot oli 80- ja 90-luvulta ja niiden järjestelmät oli sen aikaisia järjestelmiä ja nyt mentiin nykyaikaisiin järjestelmiin. Tahtotila kaukovalvontaan oli, että pystymme etänä valvomaan toimistosta käsin pumppaamojen toimintaa ja se nähdään niiden, jos siellä jotakin ongelmia on. Älykäs pumppaamo on semmoinen, jota voidaan valvoa 24/7. Älykäs hallinta mahdollistaa näkyvyyden, ohjattavuuden ja paremman elinkaaren hallinnan pumppaamolle. Huollon kannalta tämmöisellä järjestelmällä on ihan merkittäviä hyötyjä. Pystytään etänä säätämään pumppaamoja ohjauksia ja myöskin hälytyksien jälleenantaja saadaan reaaliajassa. Ja myöskin hälytyksien kuittaus onnistuu etäältä, eli ei tarvitse mennä paikan päälle enää kuittaamaan hälytyksiä. Etävalvonta myös mahdollistaa sen, että järjestelmästä saadaan käyntitiedot talteen, eli tiedetään paljonko pumppaamo on pumpannut vettä. Voidaan nähdä veden virtausmääriä, raportoida virtausmääriä, voidaan hallita energian käyttöä ja voidaan myös trendikäyrästössä tarkkailla pumppaamon tilaa. Tulva-aikana järjestelmä toimi erittäin hyvin ja ei ollut minkäännäköisiä ongelmia. Pipelifen järjestelmä vastasi täysin meidän odotuksia. Meille Slatecille laatu on aina ollut yksi meidän toiminnan kulmakivistä, ja tätä me edellytetään myös meidän yhteistyökumppanilta. Ja Pipelife tämän kannalta on ihan loistava valinta meille. Yhteistyö on sujunut erittäin mukavasti. Slatec on luotettava kumppani ja hoitavat kyllä asennuksen kuin asennuksen. Pudasjärven kaupungin kanssa ja valvonnan kanssakin yhteistyö on ollut erittäin antoisaa ja urakka on ollut mukava toteuttaa. Yhteistyö Pipelifen kanssa on sujunut erittäin hyvin. Vuorovaikutus on ollut jatkuvaa ja helppoa ja selkeää ja ei kyllä ole mitään moitittavaa. Erittäin asiakasystävällinen yhtiö. Pipelifen kanssa yhteistyö oli jälleen kerran loistavaa. Eli molemmilla oli määränpäänä se, että saadaan hyvä ja toimiva järjestelmä asiakkaille. Ja tässä onnistuttiinkin hyvänä yhteistyönä.